JPX:n Training Centeriltä löytyy Suomen toistaiseksi ensimmäinen ja ainut todellinen trampoliinimaailma, Jump Park. Trampoliinimaailmasta löytyy lähes 200 neliötä trampoliineja, joista on 800 kappaletta erillisjousitettua pientä trampoliinia ja 12-metrinen pitkä trampoliinisuora. Tramppamaailman seinät ovat myös 2 metriä korkeat trampoliiniseinät. Trampoliinimaailman toisessa päädyssä on volttimonttu, joka mahdollistaa haastavienkin akrobaattisten hyppyjen tekemisen trampoliinilta. Trampoliinimaailma soveltuu loistavasti voimistelun ja akrobatian harjoitteluun, mutta trampoliinimaailmalla voidaan myös pelata erilaisia pelejä, kuten esimerkiksi polttupalloa tai koripalloa, jossa kaikki korit tehdään donkkaamalla tai hyppyheitoilla.